Tervetuloa huhtikuun keppihevosvlogille. Jos et ole aikaisemmin katsonut näitä vlogeja, niin näillä siis käydään läpi mun kuukauden aikana tekemät keppihevostyöt mun yrityksessä Shiara Hobby Horses. Eli sellainen kooste kaikista kepparitöistä, mitä mä olen kuukauden aikana tehnyt. Ja tässä nyt aloitetaan huhtikuun ensimmäisinä päivinä jo. Mä oon tehnyt muutamia uusia myyntivarusteita, eli tällaisia yyrintaremmejä tai tennismartingaalit. Niissä siis on tavallaan toi pään taakse menevä hihna on tollainen kaksipuoleinen. Sitten täällä on tällainen sininen. Ja nämä kaikki on nyt tehty niin kuin näistä jämänauhoista. Kävin taas kierrätyskeskuksessa ja sieltä ostan näitä avainnauhoja, joista kaikki klipsut sun muut osat pääsee hyötykäyttöön. Ja sitten just jos on tällaista, että jos ei ole tekstiä tai sit on vaan tekstiä toisella puolella tai jotain logoja, niin ne sit yleensä käytän tällaisten halpojen myyntivarusteiden tekemiseen. Ja täällä on sitten vielä yksi versio teillä jupin päällä. Ketän näköiset. Ja näytettäköön nyt vähän, eli tosiaan tästä on tulossa vielä erikseen video, mutta mulla on nyt 2 uutta pöytää täällä. Yksi on tosiaan toi tietokonepöytä ja sitten ostin isomman ja tosiaan nämä molemmat on säädettäviä, korkeussäädettäviä pöytiä niin tähän mun työpöydäksi. Lähinnä sen takia, että saan leikattua noita isoja keinonahkarullia. Tuossa on paljon enemmän tilaa nyt. Ja sitten testaan tätä vanhaa tietokonepöytää tässä nyt, jos tää olisi niin kuin pakkauspöytänä tässä, jossa pakataan tilauksia. En ole vielä ihan varma, että jääkö toi tohon. Mutta tämän näköinen olisi nyt niin kuin työhuone tällä hetkellä. Niin ja sitten täällä on vielä nämä yhdet hakkamoret, myyntihakkamoret, tumman sinistä ja pastellin sinistä. Näistä valmiiksi leikatuista jämäkeinonhoista. Tuolta on vielä yhdet suiset tulossa, mutta odotan niihin vielä solkia. Ja sitten on lähtenyt myös tekemään seuraavaa tilaria ja myytävää. Myytävä tulee ihan valkoisesta karvakankaasta. Voi olla, että teen siitä ihan koko valkoisen, koska niitä ei ole hetkeen taas ollut. Ja tuolta tuli sitten velpotilari, hevoskokoinen, ja sille tulee sitten sellainen päistärikkö-appalosaväritys, eli vähän monimutkaisempi. Sitten täällä olisi nämä myyntihannoverilaiset vihdoin tehty valmiiksi. Laitoin niihin ton kultaisen nevelkuolaimen ja kultaiset soljet sitten sen mukaan. Ja otsapanta ja toi turpahinan yläosa on sitten tällaista pyöräpunasta. Tämmöiset vaaleanpunaiset. Kulutin niihin tämän keinonahan jäävät loppuun. Huhtikuun toiselta viikolta olen tässä tehnyt ihan perustöitä eli tilausvarusteita, videoiden tekstittämistä lähinnä. Ja nyt sitten jotkut saattaakin muistaa, että mulla oli tavoitteena tälle vuodelle, että tekisin just tälleen niin kuin yksityiskohtaisempia, monimutkaisempia varusteita, paitsi myyntiin, niin myös tilausvalikoimaan. Niin tässä olisi nyt tällaiset englantilaiset suitset. Eli nämä on ihan topattu joka hihnasta, eli kaksipuoleista keinonahkaa ja niissä on sitten ommel reunassa. No, tässä on nyt tää pehmuste, mutta sekä turpahina että otsapanta on sitten vähän tällainen enemmän niin kuin, no ei nyt topattu, mutta tollainen paksumpi. Ja täällä on sitten hihnojen päälle nämä lenkit, että saa ylimääräiset päät sinne. Näitä tulee ihan yksinkertainen koristeeton versio myyntiin. Sitten tulee tällainen, jossa on pehmusteet turvalla ja niskassa. Ja sitten olisi tarkoitus, että myös sellainen, johon tulisi otsapantaan strassit ja todennäköisesti siitä myös yksi, johon tulisi timanttiketjut. Eli tulisi useampi vaihtoehto heti. Ensimmäisenä tulee tosiaan tämä englantilaisten suitsien malli. Niin ja näissä on sitten vielä lukoilla irrotettavat ohjat. Pieni päivitys keskiviikolta. Kävin ostamassa lisää vanua. Piti ostaa 10 kiloa, mutta ei ollut saatavilla kuin vain 5 kiloa. Sitten pienet täydennykset. No, kirpparilta löytyi tällainen avaimenperä, jossa on tällainen lukko. Se pääsee käyttöön. Sitten ompelulangat, jotka oli loppu, ja lisää pinkkiä keinonahkaa, joka on melkein loppu. Sitten on saanut myös täytettyä nämä hepat. Tulostettiin taas yksi uusi kuolaväri näihin 3D-tulostettuihin hakkamoreihin. Tässä on nyt kaikki värit, mitkä tällä hetkellä on saatavilla. Uusi väri on tämä tällainen sininen. Verrattuna sitten täällä oli tämä tumman sininen. Ja tosiaan näitä tulostetaan aina samalla, kun Lauri tulostaa jotain muutakin, niin saadaan kaikki irti siitä yhdestä värinvaihdosta. Ja yleensä näitä uusia värejä tulostetaan aina levyllinen, hopeisia ja harmaita. Yleensä vähän enemmän ja mustiakin. Ne on aika suosittuja värejä. Tää klippi on varmaankin 3. viikon alusta, muistaakseni. Mulla mikrofoni lakkas toimimasta, niin tästä nyt puuttuu ääniraita, niin äänitetään jälkikäteen. Mutta tosiaan kävin Seinäjoella ostamassa uusia materiaaleja ja tarvikkeita, jotka oli loppu. Tärkeimpänä tätä valkoista lampaankarvakangasta. Sitten lisää kuplakuoria.
tarraharja ja pakkausteippitäydennyksiä. Ja siis kertokaa mulle, miksi ruskean sävyisten tussien löytäminen on nykyään ihan tosi vaikeeta. Mä kävin monessa eri kaupassa ja tässä nyt olisi niin kuin muutamat uudet vaihtoehdot, jotka ei ole ihan punaisia, koska jostain syystä ruskeat tussit on ihan punaisia nykyään. Näillä tusseilla tuli sitten väritys tolle tilarille. Sitten ostin pitkästä aikaa strassimattoja, sattu löytyy kaupasta ja ne oli vieläpä älyttömän hyvässä tarjouksessa. Niin nappasin tästä nyt useampaa väriä. Eli nämä on tosiaan strasseja, joita tulee myyntiin ja käytän tilausvarusteisiin. Ja sitten paljon lisää nimilaattoja. Mä nyt en näitä kaikkia väriä tarvinnut, että pääasiassa ostin ton vaaleanpunaisen takia, joka on loppu. Ja sit vaalean sininenkin on aika vähissä. Mutta koska näin myydään pakkauksessa, jossa tulee nämä kaikki värit. No niin, eletään edelleenkin kuun puoliväliä. Mulla ei toimi toi uusi mikrofoni kamerassa tai tietokoneessa ollenkaan, että ainoa missä se toimii on puhelimessa. Sillä smartphone-asetuksella, joka ei tosiaan toimi kamerassa. Niin nyt kuvataan sitten ilman mikrofonia, jotta sori huonommasta äänenlaadusta. Mutta tässä on nyt muutamia tilauksia. Perusrintaremmi martingaali sivupehmusteilla. Ja sitten tällainen tummanvihreä tilaus, jossa on siis virkattu korvahuppu ja nailon ohje. Sitten lähdin tekemään myös lisää näitä yksityiskohtaisempia varusteita myyntitilausvalikoimaan. Niin tulisi tällainen erilainen korvahuppu, eli flyhood. Englanniksi tässä on flyhood ja earbonet, jotka on siis hieman eri asia. Mutta suomeksi näiden molempien nimi on korvahuppu, koska flyhood kääntyy suomeksi suoraan kärpäshuppu, mutta kärpäshuppu on taas täysin eri asia. Niin siis tämän nimeksi tulee vaan flyhood korvahuppu sitten suomeksi. Ja tosiaan flyhoodissahan on enemmän niin kuin tälleen. Se on niin kuin väljempää kangasta, siinä on enemmän reikiä, ison ilmavampi verrattuna sitten korvahuppuun, joka on paljonkin tiiviimpi. Ja tähän nyt laitoin sitten yksityiskohdaksi tällaisen kohdan tähän kärkeen. Usein tässä on just joku logo tai tällainen, niin ajattelin, että se olisi ihan mukava yksityiskohta siinä. Aika monella kepparin tekijällä just on tällaisia korvahuppuja, jossa on sitten yksityiskohta tossa. Se on ihan fliisekankaasta ja tulee sitten näiden korvien ja reunan värin mukaan. Eli värit saa taas valita itse. Aivan kuten tässä korvahupussa, niin tämän pohjan väri ja sitten tulee erikseen valittavaksi myös korvien reunan ja tämän niin kuin yksityiskohdan väri. Eli tässä ensimmäisen viroksen tapauksessa meillä on pinkki pohjaväri ja sitten musta yksityiskohtien väri. Jotta tämän näköinen. Jotta korvahupusta hieman eroaa tietysti tässä mä käytin triple crochet virkkausta ja tässä mulla on käytössä nykyään double crochet, eli se on paljon tiiviimpi. Ja sitten mä tein tän reunan pikkusen eri tavalla. Ja no tämä single crochet on tässä reunassa on ihan sama, mutta sitten tosiaan ajattelin toi yksityiskohta tohon. Ja nämä on nyt pikkusen eri kokoiset, koska tää on customikokoinen huppu. Mutta siis ihan samalla mitoilla kuin normikorvahuppu. Tää nyt vaan ei ole normikorvahuppu, se on tilaajan mitoilla. Jotta tällaiset tulee valikoimaan, tai siis on jo lisätty valikoimaan, kun tämä video julkaistaan. Eli nimeltään Flyhood Earbonet. Ja halutessa tietysti voi tilata ilman tätä niin yksityiskohtaa tässä. Valkoinen myytävä saatu valmiiksi. Eli jätin tämän tällaiseksi ihan pelkistetyksi yksinkertaiseksi valkoiseksi hepaksi. Karvakankaasta ja harja on villalankaa. Välillä tällainen ihan tummennoksetonkin heppa myyntiin. Ja tää on tosiaan ponikokoinen. Toiseksi viimeiseltä viikolta oon saanut tämän työlään tilarin valmiiksi. Eli sillä on tällainen tiikerin kirjavuus ja tällainen niin kuin päistärikköväritys. Eli pää on tummempi ja toi kaula on sitten tollainen vähän niin kuin päistärikkö. Sitten mustavalkoinen harja noiden pilkkujen mukaan. Sitten ruskeat maalatut silmät, tummennokset. Sille tuli tällaiset tosi työläät bosalsuitset. Eli ne on kaksipuolista nahkaa ja sitten niissä on vielä tällainen punaruskea nahka, jossa on yksityiskohdat, jotka mä tein siksakilla. Ne on säädettävät molemmilla puolilla soljet, muotoillut poskiremmit ja ne on tosiaan yhden korvan lännen suitset. Ja sitten tällainen fishtail turpahihna tossa ja tällaiset Mekante lännen ohjat, jossa on toisessa päässä tämä tupsu ja toisessa sitten nämä nahkalärpäkkeet täällä. Ja tässäkin on pienet nahkalärpäkkeet. Tässä sitten toinen puoli. Otsapanta on tuolla vain yhdellä korvalla. Mä en olekaan yhden korvan lännen suitsia tehnyt pitkään aikaan.
Tällainen oikein kivan näköinen kaveri, vaikka olikin hyvin työläs projekti. Varmaan työläinkeppari ja työläimmät suitset, mitä mä oon ikinä tehnyt. Näissä oli niin paljon kaikkea pientä yksityiskohtaa. Sitten olen lähtenyt tekemään seuraavia kunnostuskeppareita, jotka valittiin sen lyhyt videon perusteella, jonka mä julkaisin sekä Instagramissa että YouTubessa. Valitsin 2, jotka sai eniten ääniä, eli tällainen kirjava fliiseheppa. Ja täältä löytyy sitten tämä iso jätti karvaheppa. Niin niitä nyt tässä aloitin, ja niistä tulee sitten oma kunnostusvideonsa. Täältä olisi tulossa taas tilausvarusteita. Tulee noita Tuinvan martingaleja tällä kertaa vähän eri väreissä. Viikon puolivälissä on tosiaan lisännyt nämä kunnostettavat, jotka mä tein ja sain valmiiksi, niin tänne myyntiin täysin uusina tuotteina lisäsin nämä mysteribagit, eli mysteeripussit. Nämä on ollut jo hyvän aikaa suunnitelmissa. Niin mä tein yhden, jossa on keppihevosen varusteita. Näitä on 3 erilaista pussia. On ratsastusvarusteet, jossa on, katsotaan täältä, esimerkiksi kaikkia varusteita, mitä käytetään ratsastamisessa. Suitsia, ohjia, otsapantoja, martingaleja, jne. Sitten toinen vaihtoehto on tällainen tarhavarusteet, jossa on sitten tällaisia NS-tarhavarusteita, eli varusteita, joita ei yleensä käytetä ratsastaessa. Loimia, riimuja, riimunnaruja, sun muita. Sitten nimilaattoja ja suitsikoruja saattaa löytyä molemmista. Sitten on myös sekapusseja, jossa on sekaisin sekä ratsastus- että tarhavarusteita. Mille tahansa setille voitte asettaa toiveita, kuten väritoiveita. Tässä on esimerkkinä pinkki sekapussi. Sitten voitte myös sanoa, jos on jotain varusteita, mitä erityisesti toivotte tai jotain, mitä ette halua, niin jättää tilauksen yhteydessä toiveen. Täältä tosiaan vaihtoehto, ratsastusvarusteet, tarhavarusteet tai sitten sekapussi. Ja kullekin pussille saa valittua täältä arvon. Nämä on 5 euron välein 5 eurosta 50 euroa. Elikkä keppihevosen varusteet Mystery Bag on nyt lisätty saatavilla verkkokaupasta Sierra Hobby Horses. Ja samaten sitten käsityötarvikkeet Mystery Bag. Näitä on 2 erilaista. On tällainen yleinen käsityötarvikkeet Mystery Bagi ja sitten metalliosat Mystery Bag. Ja näissä käsityötarvikkeet pusseissa tulee ihan mitä tahansa sekalaisia käsityötarvikkeita, kankaita, nauhoja, softista, rinkuloita, sun muita metalli- ja muoviosia, sitten kaikenlaisia koristeita. Ja nimensä mukaisesti metalliosasetissa tulee metalliosia, rinkuloita, solkia, nimilaattoja, esimerkiksi ketjuja, lukkoja, solkia, D-renkaita, neppareita, sun muita. Eli tällaiset mysteribagit, eli mysteeripussit olisi nyt saatavilla. Käykäähän katsomassa. No niin, kuvataan nyt välillä niin, että mun naamakin näkyy. Mulla ei tällä hetkellä ole yhtäkään tilaria. Ja jotenkin kun mä tein sen tosi työlään tilarin, niin ei ollut motivaatiot sit lähteä vielä tekemään alusta asti uusia keppareita. Niin tein ne kunnostettavat 2 kappaletta. Lähdin sit saman tien tekemään seuraavia kunnostuksia. Jotenkin jäi sellainen hyvä motivaatio päälle, ja kun niissä ei tosiaan mennyt hirveän kauaa tehdä. Niin taas tällainen musta kaveri, fliiseheppa. Mä oon tosiaan näitä jo aloittanut. Tällä on vielä vähän harja täällä kesken. Tänne pitää vielä lisätä jouhia. Ja no näistä kumpikaan nyt ei ole mitenkään hirveän työläs, että nääkin on silleen suht helppoja vielä. Ja näistä by the way tulee sitten kunnostusvideo. Tässä nyt vähän spoileria näistä, koska se kunnostusvideo sitten tulee vasta joskus tulevaisuudessa. Koska mulla nyt on jo 1 kunnostusvideo, niin jottei tuu koko ajan vasta pelkkiä kunnostusvideoita. Mutta toinen on tällainen varsakokoinen fliiseheppa myöskin. Tässä nyt ei aivan älyttömästi ole myöskään kunnostettavaa. Lähinnä oikeastaan siis tummennoksia ja näitä korvankärjen värityksiä. Ja sitten pitää vähän miettiä, mitä mä teen tälle harjalle, kun tällä puolella näkyy ihan tosi isot niin kun solmut tässä harjassa. Niin jos mä saisin sitä vähän jotenkin paranneltua. Ja tosiaan tälle hepalle mä nyt oon jo pienentänyt näitä korvia, kiinnittänyt ne uudestaan, tehnyt uudet kovikkeet tänne korviin. Sitten mä availin tämän harjan, kun tää oli mohairia ja se oli ihan siis paakkuuntunutta. Niin on erotellut nämä jouhet, vielä pitäisi tuuhentaa. Tää on niin kun oikein mun mielestä kiva ilme tällä kepparilla, vaikka nämä silmät on liian pienet tähän hevosen päähän. Mut en mä tiedä, ihan kivan näköinen kuitenkin. Katsotaan mitä mä teen sille. Jotta tällaiset kepparit nyt. Ja perusjuttuja sitten tietenkin on
tehnyt ja lähettänyt varustetilauksia. Lisäsin ne mystery bagit tonne verkkokauppaan. Muutenkin tällaista verkkokaupan päivittelyä, perusasioita. Tässäpä nämä kepparit valmiina. Näissä ei tosiaan ihan hirveästi ollut työtä, eikä ulkonäky sitten loppupeleissä muuttunut ihan hirveästi, mutta tuli tällainen niin kuin pieni parantelu näille. Sunnuntailta ollaan jatkettu tilausvarusteiden tekemisellä. Sain myös ensimmäisen mystery bagin myytyä. Tää oli tosiaan vain 10 euron varustepäki. Ja siinä tilauksessa oli noi suitsikorut, niin vähän koitin mätsätä näitä värejä niihin. Mä yritän ainakin vähintään 3 varustetta sisällyttää jokaiseen settiin. Mutta tässä tällainen pieni 10 euron yllätyspussi. Tilauksia on taas lähdössä läjämatkaan. Ja sainpa sitten ihan pienen tilauksen ensimmäistä kertaa Japanista. Tää oli ihan pieni materiaalitilaus. Viimeisen viikon alusta oon tässä saanut tehtyä lisää myyntivarusteita. Eli tein jämämateriaaleista tällaisia martingaaleja ja rintaremmejä. Täällä on muutama tällainen, jossa on pehmusteet. Tällaiset martingaalit. Sitten täällä on yksi tällainen kunnostusvaruste martingaali. Rintaremmi. Sitten tollanen loimi tällaisesta kivasta kankaasta. Ja viimeisenä täällä on tämän ison hevan päällä ihan tällainen rintaremmi. No joo, mun on nyt pakko tästä yhdestä tapauksesta vähän valittaa tänne videolle. En olekaan pitkään aikaan valittanut, kun ei ole oikein ollut valittamisen aihetta. Mut siis, kun mä lähetän paketteja tuolta Shipitin kautta, niin mikäli ostaja ei ole määrittänyt, että millä firmalla haluaa, niin yleensä on sit valinnut sieltä sen niin kuin halvimman, että saadaan halvimman postikulut ostajalle. Niin mä oon nyt 2 lähettänyt DB Schenkerillä. Ekalla kerralla kaikki meni hyvin siihen asti, kunnes mä jätin R-kioskille sen paketin, jotta sieltä Schenkeri sen noutaa. Sitten asiakkaalta tulee niin kuin, olisikohan viikon päästä viesti, että mikä niin kuin paketin tilanne on. Ja mä menen katson seurannasta, niin viimeisin päivitys on se, kun minä lähettäjä olen sen jättänyt sinne nousupisteeseen. No tilanne selvisi niin, että se oli siis lähtenyt väärän kuljetusfirman matkaan se paketti, jotta se ei siis ollut Schenkerillä ollenkaan se paketti, ja kuulemma viikoittain tapahtuisi vaihdot näiden kuljetusfirmojen välillä, jotta eiköhän se ensi viikolla sieltä pääse sitten DB Schenkerille ja pikkuhiljaa vastaanottajalle. No, 2 viikkoon ei tapahtunut mitään, joten otin siinä uudestaan yhteyttä. Ja kun otin uudestaan puheeksen, että samalla kertaa kun mä lähetin tämän Schenkerin paketin, niin lähetin myös matkahuollon paketin, että olisikohan se mennyt väärään rullakkoon matkahuollolle. Ja tosiaan siis selvitettiin aluksi, että se ei ollut siellä R-kioskilla enää. Että se oli siis väärän kuljetusfirman hallussa se paketti. No sitten ihmeellä se paketti ilmestyi heti seuraavana päivänä takaisin Schenkerille ja meni sitten perille ostajalle. Ei siinä mitään. No nyt sitten toisen kerran lähetin Schenkerillä ihan testimielessä, jotta kai toi nyt oli joku tosi harvinainen tapaus, että ei tää ole niinku normaalia, ei voi olla. Ja kun vein sen taas sinne R-kioskille, niin erikseen myyjälle sanoin, että katso sit, että menee oikeaan rullakkoon, koska viimeksi oli väärässä rullakossa. Niin selvisi, että siis matkahuollon ja Schenkerin paketit menee heillä samaan rullakkoon, koska ne noutaa niin kuin sama kuljettaja. Mutta se kuljettaja skannaa siitä rullakosta ne sitten niin kuin oikeille firmoille. Ja myyjä vielä lupasi mulle erikseen, että hän sanoo kuljettajalle, että siellä on myös Schenkerin paketteja, että ei menisi tällä kertaa väärin. Joo, eli viime torstaina tosiaan lähetin tämän paketin. Ja nyt on tiistai. Kävin katsoa seurannasta, että no, missä tämä paketti menee. Joo, paketti on. Seurannan mukaan viimeisen kirjaus on, kun minä olen sen jättänyt sinne noutopisteeseen. Ja sieltä tosiaan päivittäin haetaan paketit. Niin joo. Siis joo, se on todennäköisesti taas matkahuollolla se paketti, kun se sinne rullakkoon laitetaan. Niinku ihan oikeesti. Toisen kerran jo. Joo, en enää kyllä Schenkerillä lähetä paketteja ikinä. Se menee niinku joka kerta tällaiseksi. Tää oli nyt toinen ja viimeinen kerta. Koska todellakaan ei ole ok, että se asiakas sit odottaa sitä pakettia viikkotolkulla jopa kuukauden, niin kuin viimeksi. Toivotaan, että tällä kertaa se paketti nyt löytyy sitten vähän nopeammin sieltä. Aivan niin kuin mahdoton. Älkää lähettäkö Schenkerillä, jos ootte yritys. Voin ihan sanoa, että ei toimi. Sain toisen mysteeripäkitilauksen Etsin kautta. Tää on tällainen 20 varustesekapussi. No, tässä on jonkun verran yli 20, mitä nyt yleensäkin mysteeripäkit on hieman arvokkaampia kuin mitä
se valittu summa on. Ja no, noi suitset on ollut aika kauan myynnissä, niin mulle on ok, että päästän ne nyt vähän halvemmalla sitten. Ja samaten toi muotoiltu loimi. Tässä tilauksessa muita meni metallihakkamore ja muutamat käsin tehdyt kuolaimet, niin ei nyt ollut sit mitään ihan mätsäilisin värejä. No, toki nämä suitset nyt on tällaiset kimaltavat hopeiset osittain. Ja sitten mätsäsin ton riimun ja narun niin kuin suurin piirtein. Ja seuraava yllätyspussi. Tällä kertaa Sveitsiin, toi edellinen oli Ruotsiin. Tää on 40 sekapussi. Tavoitteena nyt näihin yllätyspusseihin laittaa nimenomaan valmiit myyntivarusteita, jotta mä saan niitä pois tuolta varastosta pyörimästä. Ja aloitetaan just tällaisilla, jotka on ollut aika kauan myynnissä. No niin, Velpoa täydennyksiä myynti- ja tilausvalikoimaan. Se paikka, mistä mä nyt viimeiset 2 kertaa on ostanut, niin sieltä oli aika moni väri nyt lopussa. Yllättäen löysinkin sitten toisen paikan, joka myy myös Velvoaa. Mutta se hinta oli niin naurettavan halpa, että mä ajattelin, että se ei voi olla aitoa Velvoaa. Jotta vielä halvempi kuin siellä toisessa paikassa. Ja täällä sai vielä niinku yrityksenä ostettua nollaverolla, niin vieläkin halvempi. Mut siis, tämä on ihan oikeasti. Tää on jopa vähän laadukkaampaa Velvoaa kuin sieltä toisesta paikasta. Kyllä, aitoa Velvoaa. Siis vau. Mielenkiintoista, että miten se on noin halpaa. Herran jestas. Siis halvempaa kuin jostain niin kuin Kiinan paikoista, mitä mä oon kuullut, että joku ihmiset ostaa. Siis vau. Nyt kyllä löytyi. Niin kuin. Ja siis siellä oli aivan valtava värivalikoima näistä Velvoista. Mä nyt otin tässä vaan 1, 2, 3, 4, 5 eri väriä, koska jos tää ei olisi ollut Velvoa tai ei olisi ollut hyvälaatuista Velvoa, niin en mä niin kuin halua sitten, että mulla olisi varastossa metritolkulla tätä. Otin nyt vaan niin kuin metrin pätkiä näistä kaikista väreistä, mutta siis siellä oli kymmeniä värejä lisää. Ja siis nimenomaan ruskeita sävyjä. Niitä siis ei niin kuin yksinkertaisesti. On just niin kuin tällainen vaalearuskea saattaa löytyä ja sitten ehkä joku perusruskea, jos sitäkään. Mutta siis tuolla on paljon enemmän ruskeita sävyjä kuin nämä, mitä mä nyt sain. Ja valkoista ehdottomasti, kun se oli loppu. Mutta siis vau. Mä oon oikeasti ihan yllättynyt. Nyt löytyi niinku oikea aarreaitta. Ihanaa. Herranjestas, täydellistä. Joo, tuli tällainen niinku peike, vaalearuskea, sitten tällainen, ruskea. Ja no tää oli sitten varmaan tummanruskea ja valkoinen. Joo, ehdottomasti kyllä jatkan tästä paikasta ostamista. Ei muuta kuin napsastaan näistä uusista väristä kuvat ja laitan niitä verkkokauppaan sitten jo myyntiin ja tonne tilausvalikoimaan. Niin ja unohtu sanoa, että tää on siis sellaista pitkänukkasta noin 5 millistä Velvoaa. Siellä nyt ei lyhytnukkasta Velvoaa ollut, jotta lyhytnukkasen ostan sitten varmaan sieltä vanhasta paikasta, kunnes sinne tulee taas lisää värejä saataville. Ja siis sanottakoon nyt, että nämä Velvoat tuli siis ihan Euroopasta. Ja seuraavaa yllätyspussia. Tää on 30 € ratsastusvarusteet. Ja väritoiveena tähän oli musta ja valkoinen. Ja toiveena oli, että mukana olisi martingaali. Vaikka tässä on nyt vielä pari päivää jäljellä tätä kuukautta, niin en mä usko, että mä teen mitään kiinnostavaa näytettävää. Että varustat materiaalitilauksia sitä mukaan, kun niitä tulee. Mutta en tiedä, ei varmaan tule muuta näytettävää. Aika pitkälti menee nyt videoita editoidessa ja sitten tekstittäessä. Joten iso kiitos videon katsomisesta. Toivottavasti tykkäsit videosta. Kommentoi alas. Jätä myös videoideoita. Muista tykätä videosta ja tilata mun kanava. Ja sitten ensi videoon. Moikka!